Saman näköistä toimintaa. Ja miten tämä leikittäminen nyt liittyy tähän viretilaan ja tunnetilaan ja koko tähän koulutukseen? Se liittyy sillä tavalla, että toivon mukaan meillä on myös nuoria koiria tuossa harjoituskoirakkona mukana, niin kaikkihan lähtee periaatteessa siitä, että sitä koiraa leikitetään. Eli se leikittäminen edustaa jonkunnäköistä saalisviettiä sille koiralle. Ja nyt jos ajatellaan, että on ihan pentukoira, lähtee se viretilan rakentaminen siitä, että se koira saalistaa sitä rättiä tai patukkaa, purutyyny, ihan mitä vaan, mistä se tykkää vähän taistella. Se saalistaa sitä rättiä, se saa sen kiinni ja se voittaa sen. Sen virettilat rupeaa pikkuhiljaa nousemaan sieltä. Ja pikkuhiljaa sitä pentua leikitetään enempi ja enempi. Se virettila nousee. Me huomataan, että se virettila rupeaa olemaan siellä aika ylärajoilla. Pystytään vähän leikittämään sitä. Koira saalistaa rättiä, saalistaa, nostaa rätti ylös, istu. Vaikka se ennen ole tehtykään sille välttämättä istumista, mutta kun tämä rätti nousee tänne, se tarjoaa peräpään maahan ja heti vahvistus siitä, se istuu ja nopeasti puru sieltä. Ja kun näitä asioita rakennetaan pennusta saakka, 2-3 ikävuoteen saakka, niin se tulee hyvä viretila, hyvä tunnetila tehdä töitä sen henkilön kanssa, kenen kanssa pitäisi loppuelämä sitten pelata siellä kentillä. Ja se on myös jonkunnäköistä suhteen luomista, parisuhteen luomista sen ohjaajan ja koiran välillä. Eli sille koiralle rätin itselle. Ja mulla on jotenkin muodostunut semmoinen mielikuva vuosien saatossa, että mä en ole ihan vakuuttunut, että onko tämä niin kuin suomalaisten ongelma, mutta niin kuin tuolla Euroopassa ihmiset on vähän vapautuneempi, ne osaa leikkiä koirien kanssa paremmin, ne osaa laittaa itsensä enemmän likoomaan. Jotenkin tähän suomalaiseen mentaliteettiin, varsinkin miehillä, kuuluu semmoinen tietty jörrikkömäisyys, kun leikitään koiran kanssa, koira taistelee, hyvä, noin on hieno, hyvä. Sitten koira vähän paineistuu meistä, että mikä meillä on, kun me ollaan niin pirun jäykkiä. Ja varsinkin silloin nyt on treenikavereita yleisöä, niin ohjaat ei uskalla laittaa itseänsä likoomaan. Ja se on ehkä suurin syy. Monesti puhutaan, että joku koiran saalisvetti tukehtuu tai se ei uskalla taistella ohjaajan kanssa. Mutta yleensä on siitä vaan kysymys, että se ohjaaja on vähän vahvempi kuin se koira. Pitäisi vaan mennä enempi ohjaaja sinne koiran tasalle, vahvistaa niitä sieltä. Sitten uskaltaa vähän haastaa meitä. Jos me ollaan tehty sitten pennusta asti sitä törkänekkiä tällä, niin eihän se koira uskalla välttämättä lähteä haastamaan sitä ohjaajaa sen taisi. Tämän päivän yksi tavoite niillä harjoituskoirakalla on se, että ne ohjaajat saa laittaa itsensä likomaan oikein huolella, että saadaan sitten koirasta se kaikki teho irti. Naisilla se on jostain syystä helpompaa, niillä on äänikavalkaadi enemmän käyttöä, ne saa korkeata ääntä ja matalaa ääntä helpommin käyttöä kuin miehet.